No niin, ja edelleen räjähtävyysneuvona mennään jalkavihaksessa, tehdään sille rapulle nousu. Ja nyt tarvitaan stepperin tai paremman puutteessa, tai ihan yhtä hyvä vaihtoehto, ihan rappuset jossain. Korto on semmonen 20-25-40 senttiä. Tehdään aloitturulle patjaa tästä tapauksessa. Tarvitaan. Asetetaan siihen rappu eteen, kasvot rappuun kohti, niin voi se tulla näyttämään. Aika lähelle rappua, ettei tarvitse pitkiä askelta ottaa. Tulpa vielä lähemmäs. Lähdetään rappuun. Astutaan toinen jalka, astuu rapulle ja toinen käsi nousee koukkuun antamaan voimaa ponnistukseen. Ja kun saadaan jalka rapulle, koko jalka sitten rapulle, ei päkiäyttämistä, vaan koko jalka rapulle, niin ponnistetaan mahdollisimman korkealle ja ristikkäinen käsi nousee antamaan voimaa liikkeelle. Näytäs Miika toista, pari suoritusta. Näin. Joo. Ja saman tien käsin mukaan jo ylös astuvaksi. Noin, just näin. Elikkä kun me lähdetään astutaan vasemmalla jalalla, niin samaan aikaan nousee tää. Ja kun me ponnistetaan, niin kädet vaihtuu, jalka nousee. Näin. Ja aina astutaan suoraan, kun jalka ylöspäin, ja astutaan suoraan sillä jalalla alatasolle taas. Astutaan tehnyt jalka viereen ja vaihdetaan jalkaa joka toiseen suoritukseen. Näytä muutama kerta jalan vaihtaa jälkeen normaali suoritus. Joo, alkuaika ilman käsiä mukaan. Noin. Sitten lähtee oikea jalka. Noin. Just näin. Ja vasen jalka. Hyvä. Ja voidaan hakea hiljalleen se tahti. Ja sitten voidaan pari kertaa. Sitten kun se tahti alkaa löytyy, niin otetaan jatkuva liike. Ja sitten pikkuhiljaa käden mukaan. Katsokaa, että varpaat osoittaa koko ajan siihen menosuuntaan. Ei tule kiertoa ulospäin, ei tule kiertoa sisäänpäin. Koko ajan menosuuntaan, suoraan eteenpäin. Ja tehdään tätä se 8 kertaa per jalka 16 toistuessa.